No niin. Ja se ei haittaa, että se nyt nousee ja vaihtaa asentoa, se on ihan ok. Juttelet sille rauhassa. Hyvä. Ihan rauhassa. Hyvä. Ihan rauhassa. Joo, tulee hyvin. Nyt näkyy turpa jo. Nyt mene vaan sinne. Nyt vedät, ota kummastakin etujalasta kiinni ja vedä sinne vaan ponnistusten tahdissa. Hyvin tulee, hienosti. Nyt anna olla, anna olla, anna olla. Anna olla. Nyt se on hyvä. Joo, voit avata kalvon turvan päältä. Ja putsaa sit sieraimet. Putsaa, en mä tiedä, katsotaan se kohta. Just, anna olla, anna takajalkojen jäädä sisälle. Napanuora on vielä kiinni. Hieno läsipää. Putsaa sieraimet, putsaa sieraimet. Anna olla, ihan rauhassa. Prrr. Kato. Yes, onnittelut. Rauhassa, rauhassa. Rauhassa, rauhassa, rauhassa. Nyt meinaa katkes vähän liian aikaisin napanuora. Kohta saadaan ensiaskeleet. Oi, nyt oli jo lähellä. Tämä oli hieno ponnistus. Anteeksi. Ei toi kyllä mun mielestä vuoda millään. Ei, kato, kyllähän se niinku, jos joku paikka vuotaa, niin kyllähän se niinku heti näkee, että
kyllä niin selvä tamma, että tosta voi erehtyä. Mainio toi pien hännän typsy. Tottunut olemaan käppäräs, niin tuntuu varmaan niin oudolta, että jes, hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä! Jes! Oi, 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 oi. Mut ne oli hei ensiaskeleet. Aika hyvin. Okei. Paljon kello nyt? Ne mennessä just 23:46. Ja se oli noin 11 muutama minuutti yli kun syntyi. Seison tästä tolpaa ja sitten törmää päälle.